Se on huhtikuun loppu ja aika ruveta vähän tekemään keväisiä asioita. Viime kesänä aloiteltiin sitä lämmittimen asentamista, niin jos nyt saataisiin vaikka tällä kerralla toi pakoputki laitettua tai läpivienti ja pakoputki laitettua kohilleen, että lämmittimen voisi mahdollisesti ottaa oikeasti käyttöönkin. Katsotaan mitenkä sujuu. Taitaa olla 3. tai 4. yritys nyt sillä läpiviennillä ja toivotaan, että tällä kertaa onnistutaan. Katsotaan kohta lisää asiaa. Siinä olisi jo vähän niinku reikä valmiina. Katsotaan saadaanko siihen rosteriosa laitettua kiinni. Niin kuin äänestä saattaa vähän kuulua, niin pikkasen ollaan toipilaana, eli flunssaa on pukannut. Tää osa oli nyt tarkoitus siis asentaa tohon ja viime kerralla se jäi kiinni siitä, että noista ruuvinreiistä niin pikkasen pitää nakertaa perässä olevaa reikää isommaksi, niin sitten niillä on tilaa liikkua paremmin. Aika hyvä. Vähän pitää vielä yhden ruuvin kohdasta jyrsiä. Bellissimo. Tai jotain sinne päin italiaksi. No niin, sehän läpivienti meni sinne. Seuraavana to-do-listalla on tällaisen käkkärän asennus. Eli pakoputki. Laitetaan siihen vähän vahvistettua folioteippiä ensiksi päälle ja sitten katsotaan kuinka se sinne asettuu. Tarkoitushan olisi tietysti, että se olisi kaikesta mahdollisesta irti, eli ei koskettaisi mihinkään, mutta tässä nyt on palovillaa täällä välissä, että ei luulisi, että olisi hirmusenkaan lämmin tämä pakoputki tästä päällisin puolin koskettamalla sitten myöhemmin, mutta sehän nähdään tuossa meidän testivaiheessa, että kuinka käy. Ei muuta kuin folioteippiä päälle. No niin, pakoputki olisi vähän niinku paikallaan. Katsotaan, lääkö me tonne sisälle. Siinä olisi läpivienti ja siitä lähtee käärmeenpesä tonne lämmittimen alas. Tuollaiset telineethän me tehtiin viime kesänä. Katsotaan mitenkä asennus tästä eteenpäin onnistuu. Keväthän on Äänekoskella hyvinkin, eli teräspotskeja on jo kummasti pudotettu tohon, eli tässä tämä laskukohta on sula ja tuolla vähän kauempanakin on jo ihan sulaa lämpärettä, että sitähän pääsee jo veneilemään. Eli käytännössä tuohon Äänesjärvelle hän pääsee varmaan nyt potskilla hienostikin, jos on paloa sinne, mutta voihan sitä toki tuossa laiturissakin yöpyä. Mutta katsotaan miltä Aventura näyttää tuolta sisältä. Katsotaan pystynkö mä kuvaamaan äkkiseltään sieltä. Voi olla haasteellista kuvata tuolta kylin alta, mutta katsotaan. Eli muutama tollanen kohta on, missä ei vielä maalia ole, niin hiotaan ne ja laitetaan sinne epoksikitti päälle ja
sen jälkeen sitten hiotaan se luonnollisesti tasaiseksi ja sitten maalia perään. Otetaan vähän tuntumaa tähän hiomiseen ensiksi ja katsotaan kuinka tää lähtee sujumaan. Eikös aina ensimmäinen jopi kerro, että kuinka se päivä lähtee etenemään, että kuinka asiat menee. Taas tähän 60 paperia tähän näin. Saadaan homma liikkeelle. Kölin takaosahan tasoittui ihan yllättävänkin hyvin. Muutama tollanen kolo siellä on, niin laitetaan siihen vetää tollanen pieni silaus epoksikittiä, niin kyllä se siitä. Kölineestuosassa samanlainen tilanne, eli täälläkin tollasen tukikupun kohta on jäänyt käsittelemättä. Niin siihenhän me hiontaa suoritetaan ja sinne sama resepti, eli epoksikittiä ja temakoottia sitten päälle. Mulla on pikkunen tuntuma, että tästä saattaa vielä tulla ihan työmaa. Mutta katsotaan kuin käy. Tässä olisi tosiaan se kohta, mihin olin ajatellut sen askelman. Eli tuolta kun istumakaukalosta astutaan alas, niin tuohon pistopunkkien tasolle tulisi se askelman taso. Ja tossa näkyy heikosti tuollainen lyijykynämerkki, niin siinä olisi reilu 25 senttiä tuosta pokkauksesta, eli sinne mahtuisi meidän akku. Ei mitään, siinä on tuossa keskellä tollanen vähän kovempi kohta. Saa nähdä mitä sieltä paljastuu, mutta sehän selviää vaan avaamalla. Sitten tehdään päätöksiä sen mukaan. Sehän on todennäköisesti sama kohta kuin toi laatikon takaseinä on siinä kohdassa. Eli todennäköisesti siinähän menee joku jäykiste. Mutta nähtäväksi jää. Katsotaan kuinka homma etenee. Ei nyt ihan optimaaliset kuvausolosuhteet eikä työskentelyolosuhteetkaan, mutta sillä mennään mitä on annettu. Ei kun rokki soimaan. No ei sieltä nyt ihan semmosia löydöksiä löytynyt niin kuin ajattelin, mutta tästä lähdetään liikkeelle. Eli olin ajatellut, että tuolla lattian alla olisi pikkasen enemmän tilaa, eli akku tipahtaisi pikkasen alemmas, kun tuon lattian tosta ottaisi pois, mutta ei nyt ihan näin tapahtunut. Tällaista sieltä alta nyt sitten tosiaan löytyy, eli siihen on tehty tällainen koroke, mikä
tuki tuota lattiarakennetta, mikä näkyy nyt tossakin se viereisessä palassa. Eli tuolta reunasta ja tuolta reunasta, niin tuo lattiahan on ilmassa ja silloinhan se luonnollisesti vähän joustaa astuessa, mutta se nyt ei haittaa. Tehdään tuohon semmoset pienet tuet tohon pohjaan ja siihen se akku. Ja meidän pitää tosiaan sitä askelmaa pikkasen korottaa suhteessa tohon pistopunkkien pohjaan, eli ei ihan mahu sinne se akku. Se on 25 senttiä korkea ja totta kai sinne halutaan vähän lisää tilaa, niin tehdään sinne semmonen. Tästä jatketaan. Akkukotelolle ei juuri pystytä tällä kertaa enempää tekemään ja vähän sama on tuon lämmittimen kanssa. Vähän ajatustyötä niissä, mutta laitetaan nyt edes noi epoksit tonne, tai epoksikitit tonne kölin pohjaan, niin onpahan sitten se asia tehty. Lämpötilahan on tällainen justiinsa pari astetta plussalla, niin eikö se riitä? Se tästä kerrasta. Saatiin vaan jotain edes tehtyä. Vaivuttiin enemmän epätoivoa. No, katsotaan mitenkä tää tästä edistyy. Pitää keksiä, että mitenkä mä saan lämmittimeltä putken yhdistymään siihen putkeen, mikä menee sisälle. Ja kölin etupuolelta vähän hikoili vettä, niin en siihen laittanut epoksikittiä, mutta muualle levitin ja antaa sen nyt hikoilla siinä vielä, kunnes tiedetään tarkka päivämäärä, niin voidaan sitten kiireellä tehdä asioita. Sillähän niistä parhaita tulee. Noi sisätilahommat nyt, niitä pystyy tekemään tuolla vedessäkin, mutta toi kölin alue nyt on täältä ulkopuolelta ainoastaan mahdollista tehdä, eli sehän on tehtävä ennen laskua. Mutta katsotaan, jos huomenna olisi ideoita kehittynyt päähän, niin tullaan sitten takaisin ja tehdään tarkkoja mittauksia ja suunnitelmia sen askelman ja akkupoksin kotelon kanssa ja sittenhän sitä voi kotona tehdä muotit ja niin edespäin. Mutta ehkä minä en nyt saranoisi sitä sinne lattiaan, vaan teen siihen sellaisen pokkauksen, mihinkä saadaan sitten vaikka muutamalla ruuvilla tai pultilla tai muulla vastaavalla yhdistettyä se sieltä etukulmasta ja sama juttu sinne taakse. Siellä nyt onkin jo pokkaus, eli sinne voisi ajatella sellaista lukitussalpaa esimerkiksi, niin se pysyisi se takanurkka paikallaan, mutta ideoidaan päässä. Sillehän ne nukutaan pari yötä tai ainakin yksi, niin jotain kehittyy siinä päässä. Seuraavassa jaksossa nyt suurella todennäköisyydellä Aventureo tipahtaa järveen. Tässä nyt ei enää ole. Pitkällehän nyt ei pääse tällä hetkellä, mutta näillä aikoihinhan se oli viime kerrallakin, kun pudotettiin, että tää satamaallas oli sula ja tosta ei pitemmälle ensimmäisestä selästä päässyt. Tai ei mitään. Kiitos, että oot katsellut ja tähän kommenttia ja tykkäystä, mikäli mieli tekee. Ei mitään, se on moro.